lienee pakko aloittaa tästä sitten. Tosiaan tapasin vaimoni Napakympissä vuonna 1998. Vaimo oli silloin neiti X ja me oli herra B. Tiettävästi on kaveripiiristä ainut, kuka on X:nsä kanssa naimisissa tällä hetkellä. Täytyy sanoa, että tällä viikolla on ollut aika tämmönen uutisköyhä viikko, koska muuta ei olisi ollut alkuviikosta tekstiteivessä musta otsikko, että tänään kello 12 Heidi Hautala pitää tiedotustilaisuuden oviremontista. Vähän aikaa ollaan asuttu tuolla ja meillä on mukavia naapureita, kaikki ei ole vielä tutustuttu, mutta yksi pariskunta tuli yksi päivä tuossa soittaa ovikelloa ja meni avaamaan, niin rouva siellä kysyi, että voitaisiko tulla vähän juttelemaan Jeesuksesta. No vähän hämäännyin siinä ja sanoin sitten, että en tiedä mitä on tapahtunut, mutta jos meidän lapset on sitä kiusannut, niin selkänsä saavat kyllä illalla. Ja ei mulla siltikään enää ole mitään telkkaria eikä nettiä eikä mitään vastaa, tai vastoin. Piti vähän ruveta painoa tiputtaa ja nyt ihan tässä muutama päivä sisällä, niin vajaan 100 grammaa on saanut tiputettu ihan pelkän nettipornon avulla. Kiitos. Eihän se vielä missään näy, mutta olo on ollut aika hyvä. Kuuluuko sinne perille saakka muuten ihan hyvin tää? Hyvä. Ja jos ei kuulu, niin ei haittaa mitään sekään. Ajattelette vaan samalla tavalla niin kuin itse tuolla päiväkodin joulujuhlassa tai Kaijakon konsertissa, että kaljaahan tänne on tultu juomaan.